Serva Palani siis treenailee tuolla Järvenpäässä Kehäkarhujen salilla. Aloitti myöskin ammattilaisuuransa Järvenpäässä. Voitti ensimmäisessä ottelussaan kaikki 4 erää ja 4-eräinen taivaalla myöskin nyt luvassa. Barbora Majerovalla löytyy 6-eräisistäkin matseista kokemusta. Ja ihan rivakkaan malliin tässä lähdetään liikkeelle. Joo, hyvin lähtee. Hyvä etukäsi Servaa. Ja toisin tosiaan kuin tuossa aiemmassa naisten ottelussa, niin Barbora Majerovalla on sekä voitto otettuna että myöskin hyviä esityksiä vieraskehissä, joten olettaan voitaisiin, että tämä on tasaisempi parivaljakko kuin Tiia-Mari Rantakylä ja Nevena Markovic olivat. Ja miekkailulla ensimmäiseen erään lähdetään. Joo, ja vähän tarkasti alku, mutta aika hyvältä. Molemmat näyttää hyvältä kyllä, että katsotaan miten. Joo, urheilullisen olosia tyyppejä, energistä ottelemista ja hyvä tommonen perustekeminen molemmilla. Majerova luottaa ehkä enemmän noihin koukkuihin ja sitten Serva Palani vuorostaan tulee tommosilla 1-2 vasen oikea suoralla keskeltä. Joo, aika hyvin herkästi liikkuu ja hyvä toi jabi kyllä. Vähän hakee tossa hyvin paikkaa, katsotaan. No hyvä. Palani lähtee ottamaan siinä aloitteita, painostaa vastustajaa edellään kulmausta kohti. Majerova jakelee iskuja vastaan. Joo, hyvin toi Majerovakin lyö tuolta vastaan. Kumminkin selvästi näyttää pidemmältä ulottuvampi kaveri. Siinä Palani onnistuu poimimaan vasemmallaan osuman ensimmäisen erän lopulla. 2-minuuttinen erä on nopeasti isketty. Joo, se meni nopeasti. Hyvin toi Serva otteli mun mielestä, se vei tänne erän. Aika kivan näköistä se on osaa olla rennosti. Tosi hyvän näköistä nyrkkeilyä kyllä. Hyvin käy toi etukäsi koko ajan, osuu ja ottaa pois ja sieltä takimainen. Ja myöskin toi, minkä nostit esiin, toi herkkä liike hänellä siinä koko ajan pysyy. Joo, hyvä. Ja vaikka se toinen on vähän pidempi ja ulottuvampi, niin hyvin toi Serva pystyy tuolta ottaa askeleelle etukättä vähän pois ja sitten taas takimainen sieltä uudestaan. Katsotaan miten toinen erä lähtee kulkemaan. Serva Palani vaihtoi taustajoukkoja tuossa viime kevään jälkeen ja on ainakin kertonut, että nyt on hyvät harjoitusolosuhteet tuolla Järvenpäässä kohdallaan. Ja harjoittelu on löytynyt intoa ja kyllähän nainen tässä oikein tuollaista menohalua puhkua ensimmäisen erän perusteella. Joo, hyvältä näyttää. Mäkin puhuin eilen, se kertoo, että Järvenpäässä treenaa ja siellä on paljon sparrivastustajia. Varmaan hyvä paikka kehittyy. Räväkästi lähtee myös Majerova tekemään ottelua tähän toiseen erään ja vetää sieltä ihan pitkän hyökkäyksen. Palani kuitenkin pitää pään kylmänä, suojauksen tarkkana ja välttää tämän. Oi, hyvä takimainen. Palani jatkaa noita vasen oikealla hyökkäyksiään. Ja aika tasainen ottelupari kaiken kaikkiaan tähän mennessä. Palani ehkä noin puhtaimmat osumat saa sieltä poimittua tuolla tarkkuudellaan. Joo, selvästi tarkempi, mutta muuten aika tasasta. Ei ole mitään ihmeempää tässä vielä, mutta katsotaan. Yrittelijästä nyrkkeilyä puoli jos toisin. Hyvä vartaloisku vuorostaan Palanilta siinä. Ja nyt nostaa taitavasti ylös oikean ja vasemmalla jatkaa siinä. Hyvin Serva noiden lyöntien jälkeen saa vie päätä pois ja saa väistettyä sit vastaiskut.
Tiukasti isketään ja ottelu on aivan hetken kuluttua jo puolivälissään. Kunto-ominaisuudet eivät tässä ottelussa todennäköisesti ratkaiseviksi ehdi muodostua, vaan nimenomaan toi iskujen tarkkuus, osumien puhtaus korostuu näin lyhyessä sprintissä. Joo, se on. Kyllä tää kierre oli selvästi mun mielestä meni Servalle. Ne muutama näyttävä isku, ne on ne, jotka varmaan jää pistetuomareillakin mieleen tosta erästä. Joo, se hyvin lyö tuolta pitkältä tolleen, niin näyttäviä osumia. Tossakin toi oli hyvä vasen suora. Päätti ton iskusarjan. Tuommoiset jää tuomareiden mieleen ja silloin yleensä ne erävoitot sit tulee. Seconds out, kolmasena, round 3. Elokuinen ilta alkaa pimentyä täällä Kirkkonummen yllä, mutta lämmintä riittää ainakin täällä hallissa, jossa salin täyteinen yleisö kannustaa näitä naisia eteenpäin. Majerova osui siinä hetki sitten hyvällä takakädellä. Palani vastaa tähän haasteeseen. Joo, Majerova lähti nyt selvästi vähän taistelemaan ja tietää varmaan, että on 2 erää mennyt Servalle. Nyt pitää ottaa jos haluaa voittaa vielä. Joo, ja aggressiivisesti Majerova lähtee. Toi ylävartaloon tulee uutta elämää ja koukkuja hän tempoo sieltä molemmin käsi. Joo, se aika hyvin tulee kyllä tuo, vaikka ei ole ehkä niin tekninen, mutta tolleen kovaa päälle ja ryskää sieltä. Ja tosiaan potkunyrkkeilytausta kova hänelläkin ja ne on raakoja otteluita nekin, siellä varmasti on kuntopohja hiottu. Joo, on varmasti. Ja niin monesti nämä potkunyrkkeilijät on aika hyvin myös pärjää nyrkkeilyssä. Pikkasen joutuu siinä Palani ottamaan syliksi välillä. Ei saa nyt samalla lailla pysäytettyä noita Majerovan rynnäköintejä kun kamppailu aivan ensimmäisillä hetkillä. Ja sehän mikä sen hauskempaa, kun saadaan hyvä voittotaistelu vielä tästä matsin lopusta. Joo, nyt olisi hyvä. Serva pitää hyvä liike ja sieltä vaan vastaa. Ja kaveri tulee kumminkin koko ajan aika suoraviivaisesti. Niin siihen suorat ja pieni. No just tolleen ja sit liike vaan. Se on raskasta, mutta ei se sille ei kumminkaan oikein muuta ole, kun se tulee vaan päälle ja päälle koko ajan. Taitavasti siinä Palani luki vastustajansa aikeet ja nakuttaa. Yrittää, ettei jää siihen tappeleen, koska se on ton Majerova just haluaa sitä. Ja pikkasen oli ehkä tuosta Majerovan viimeisestä sarjasta puhti pois, että meni epäpuhtaaksi se sarja. Joo, kyllä se on raskasta lähteä tolleen ryskää tuolta. Hyvä alku tähän erään Majerovalta. Onnistuiko Palani sitten kääntämään sen tuossa lopussa tai tasoittamaan, niin siinä on pistetuomarilla pähkäilemistä. Joo, kyllä toi Serva hyvin osui tuolta. Aika tasaisin erä tähän mennessä mun mielestä. Katsotaan miten mä veikkaan, että toi Majerova tulee vika erä aika kovaa. Vieras kulmauksessa ainakin annetaan siellä kovasti neuvoja vielä loppua kohti ja koukkusarjoja, jos tuota elekieltä onnistuneesti luin, niin niitä siellä toivottiin ja sellaisella Majerova laittaa kyllä saman tien ilmoille. Joo, nyt vaan herkkä liike ja pikkasen menee tappelun puolelle siinä. Luvataan jalat maahan ja mätetään menemään. Joo, voihan sitä tietysti noinkin ottaa. Ja yleisöllähän tää on kiva. Joo, hyvin se Serva tossakin, ei tuossa ole mitään hätää. Ei kyllä. Kylmäpäisesti ottelee ja näkee, että hän viihtyy kehässä. Se oli hieno vastaisku. Kyllä tässä on jo vähän tällaista
vanhaa ajan NHL-meininkiä, että hanskat jäähän ja mätetään menemään. On joo, tää on aika kova matsi kyllä. Serva Palani hakee näyttävän takakäden osuman siinä. Hienosti lyö ja käänsi tonne. Ja vieläkö Majerovan tankeissa on varaa yhteen rynnäkköön tässä 4. erän päätteeksi. Nyt hän vetää hieman henkeä. Joo, vähän alkaa puhti ole pois, mutta kyllä se hyvin sieltä vielä tulee. Mut Serva kyllä se hyvin pitää ton kaukana tuolla etukädellä ja hienosti toi vaan se oikein. Ja kaikesta näkee, että Serva Palani tosiaan viihtyy tuolla kehässä ja tämä kova ryske, kova iskujen vaihto sopii hänelle enemmän kuin hyvin. Joo, ei oo mitään hätää. Yleisö elää mukana aivan viimeisiin sekunteihin asti tässäkin ottelussa. Se kertoo sitä, minkä kuvatkin todistavat, että hieno ottelu oli ja ottelijat laittoivat itsensä todella siinä likoon ja 4 erää taivaalta takana. Joo, tää oli kyllä hieno matsi niin kuin on muutkin ollut. Tasainen matsi, mutta mun mielestä Serva vei tossa nyt ainakin 3 erää. Se oli tämän illan 8. ottelu siis ja tuomiojulistukset, haastattelut vielä hetken kuluttua kuullaan. Sitten suomalaisista kehässä vielä Santeri Laine ja illan päätteeksi Ilari Kujala. Pitkä Young Guns-tapahtuma on tässä pikkuhiljaa loppua kohti kääntymässä, mutta parhaat palat ovat vielä jäljellä. Ja Serva Palani, myöskin mielenkiintoinen uusi tuttavuus näihin ammattinyrkkeilyympyröihin. Joo, oli mukava nähdä ja odotetaan mielenkiinnolla tuleviin matseja. Ei sitä tiedä, vaikka ne ottais ton Rantakylän kanssa jossain vaiheessa, vaikka ne nyt ei ihan samassa sarjassa ole. Kotimaiset matsit vois olla semmonen, mitä toivotaan myöskin naisnyrkkeilyn puolelle, voisivat tuoda uutta säpinää sinne. Joo, ehdottomasti toiset. Tuossahan Keni Aliu heitteli jo haastetta tonne Samuli Kärkkäisen ja Ilari Juustin suuntaan ja Anton Embulajev vuorostaan huudellut sitten vuorollaan kehää Ivan Perälää ja Timo Lainetta ja siitä tulee aina semmonen oma sähkö nyrkkeilyyn, niin mikä ettei sitten, jos vaan Serva Palanille joku kyvykäs haastaja löytyy, mikä ettei olympiatyylin puoleltakin, niin matsia pystyy vaan. Joo, kyllä se on aina kiva, kun on suomalaiset ottaa kesken. Erän jälkeen menemme tuomareiden pistekorteille. Pisteet ovat seuraavanlaiset. Mika Lindgren ja Timo Juhani Hirvikangas molemmat pisteytti tämän ottelun 40-36. Erkki Meronen 39-38. Ottelun voittaja yksimielisellä tuomiolla, hyvät naiset herrat, Serva Palani. 2 tuomarilla 4-0 voitto Serva Palanin hyväksi ja 3. tuomari näki Palanille 2 erää, vastustajalle 1 ja 1 tasan ja näin vain pinnan ero tuossa pistekortissa. Voittajasta ei kuitenkaan epäselvyyttä.